Ihan pikku kyrtty on tuo yksi, kato tuolla. 2. Voi että kun pieni, kato tätä kun pieni. Niin, näinhän sanoin. Ja tuolla on Jestasa. Niinkö se? Eikö se ole mikään? Eikö se ole mikään? Jos siinä hyvää paikkaa. Kato, pentua komea. Näitkö? Toi on liian iso tissi ja jo helvettiin tissi. Siinä on jätkylä. Nämäkin pitää kurinteen. Se on ihan pikku. Mitenkä ne on niin eri kokoisia? En tiedä. Onko se niinku ihan pieni? Itse kuulu kun tuohon osuu paremmin. Nyt makkaa. Ja siis pennut perkele niin vähän tississä. Tuolla on jo yksi niin iso, että ei enää tarvitse.